Latu oli, mä en tiedä, latu meni niin tukkosessa. Mä en tiedä niin henkalot apuväline, mutta se latu meni niin tukkoon, niin tökkäs siinä nokalla. Niin. Ei ole mitään tehtävissä enää. Kaljalle varmaan pitää mennä. En mä tiedä, mitä tässä tehdään. Mä yritin kaikkea. Se on pääasia. Mites tästä eteenpäin? No ei tästä eteenpäin. Mihin tästä enää mennään? Mentiin kotiin varmaan, jos en Tuija saa kotiin täältä Pariista. Tää on tässä. Joo, mut sä oot tosiaan niinku, sä oot ihan ammattilainen ja... Niin. Ja Sä et. sä oot niinku tuolta mäestä tullu alas ja... En mä tiedä kun ne jäädyttää. Nyt ne jäädyttää latuu tuon näitä hiilidioksidia, jäädyttää latuu, mutta ei mulle jäädytty. Mä en tiedä miksei jäädytty mulle, että... En mä tiedä mikä siinä sit oli, että... Miksei mulla jäädytetty niin... Niin miksei... Minkä takia mä pääsin niinku ilman jäädyttyä latua sit tulemaan, että... Onks siinä sitten joku... En mä tiedä, kai se joku... Joku kysymys siinä vähän vaan on. Niin. Niin.